Mä en ikinä pelaa lukea. Ei, mun daaris. No. Mitä vittu mä oon sinne? Mä nyt mä oon ihan... Mä oon sitä vittu sun itelli saa. Mä en halua olla köyhä paska. Tos tehdä semmosin tempun, että mennään afkiin. XDD. Iika! Peli alkaa! Mitä on? Tapa nyt lähtee muuten kissoja puskaan niin vitusti. Me jais. Näkeekö se vaan kissa lentää puskaan? Kyllä mä nussin jo täällä. Ihan selvästi. Ota vaan kun ne astuu tänne niin vittu helvetti irti. Voi vittu! Jos mä kiusaan sitä niin. Mä näen. Löytyy. Ossi, haluatko sä hypätä niin jos mä pläsäin tossa rakkaan? Tää. Haluatko sä hypätä niin kun mä teen näin? Ahripales, oi asiallista. Me afkin GG boss. Mikä se on? Teremoni, ne fiilaa. No niin asiallista, mä haluan vaan... Mä katon sitä niinkö periaatteessa... Vähän niinkö puolikkaana silminä. No niin nyt se tapahtuu. Oi mitä vittu, siellä joku Hextex unboxing! Oli. Vittu se homo on jonne fläsäs. Tuu haastaa vittu. Voi vittu ne tulee haastaa vittu. Juokse. Juoske. Sinä juoske niin nopse. Aha. Hieno uutti kaerta. Teki vitusti kamakka, joten me nää uudelleen. Minä olen uhrilapsi. Saa vaan kattoo Wörtseen. Ja mä tuun. Voi vittu tää sodakaan. Minä! Eddie Curry, minä! Minä! Eddie Curry, Ossi! On parempi kuin toi! Jaa varmasti on. Paska! Aha, oho, mä ois nähny vittu hyvä! Tuu supportti joita. Apina. Tuo karena kyllä aika aie. Aha. Mies tää hoitaa? Sun kannalta. SKT noobs. Kukjump! Ihaa... Oh fuck, mä sain tarttua. Riipal! Vittu se hiilaa ihan kurkkaan. Voi vitun vittu. Mitä vittuun tää lähtee tämmönen jämpi? Mä yritän painaa tonne niin pois kun tuolta turretta se lähtee turrettiin päin.
Tää Karjala kyllä äijä. Sorakalle. Eikö se vaan niinkään lisää sitä hiilinää itse? Joo, niin tekee. Jos se kuuta paljon tekee, se on just tommonen joku vammaissoraka. Toki sitten. Tää me ei voida voittaa tätä kaikkia. Ei me voida tappaa sitä, ei voida tappaa niitä. Soraka pitäis saada. Silloin se taa, sillä on AOE damage kaikesta missä. Vittu äijä. Ei mä elää. Mä elää vittu apua saatana. Se loppu saatana! Aaaa vitu mun golemit menkää perseestä! Lutka! Lutka saatana! Se soraka henki on saatana. Meidän base ei oo kauan. Voi perkelee! Pitäis puskeekin pääsee, kun ei, kun ei pääse tekemään mitään. Runkaa maankaan. Meidän pitää hakkaa se, koettaa. Mä pystyn piilaamaan tosi hyvin, mulla on tosi paljon CC:tä. Ei pitäis saada sorata tähtää. Lagaa! Kyllä se on aivan muun muassa pidi. Pusketaan. Tuleeko meidän minionit tuolta? Ei, tulee nyt. Kun mä hiilaan saatana koko ajan näillä mun basicä tää kenttä. Ossi, kosta mun puolestaan. Otetaan tää torri. Tästä lutkaa turpaa. Niin hyvä os. Tuo se asento. Surullinen elämä silläkin. Täällä mä karennon ihan vitun persestä. Teet, mulla oli vitus CC. Tähän mä kuolen. Anteeks, mä oon ihan vitun kuolema. Paitsi tää 4D karennu ihan paskaa. Joo, tässä on tässä. No niin, katsotaan nyt. Ne bännäs ämpättää. Mitä sä veikkaat tätä? Nyt tulee Elise ihan 100% varmasti. Se on aina. Varmasti tulee Elise. Se on aina. Look support! Look support! Look support! Tuolla on toi ruu. Onko tuolla Mikaelella lasi? Kato syrää! Häpyää! Ei perkele! Ei noo!
Ei mä nyt soin täällä tai me ollaan. Ei vitu. Bronze 4. Ei se vaan nyt. Tää on lempielo.